Olipa kerran pieni tutkimusmatkailija, joka rakasti dinosauruksia enemmän kuin mitään muuta. Eräänä yönä, juuri kun silmät painuvat kiinni, tapahtui jotain ihmeellistä. Hän huomasi astuneensa keskelle viidakkoa ja yhtäkkiä maa alkoi täristä. Varovaisesti hän kurkisti kulman taakse. Siellä ne olivat, dinosaurukset. Osa oli lempeitä, osa valtavia ja vähän jännittäviäkin. Hän kulki rohkeasti eteenpäin, tutki jalanjälkiä, kuunteli ääniä ja ihmetteli kaikkea näkemäänsä. Se oli seikkailu, jonka hän muistaa vielä pitkään. Ja niin pieni tutkimusmatkailija nukahti mukanaan maailman suurimmat seikkailut.